Morjesta. Olisi passon purkua ehjänä luvassa. Elikkä mun pitäisi näihin molempiin passoihin vaihtaa puhekelat ja nämä on muuten ehjät. Elikkä tietenkin mä haluan saada ehjänä nämä myös purettua. Joo, eli lähdetään tästä vaan liikkeelle yläriparista. Hoidetaan tämä tästä irti. Sen jälkeen me siirrytään tänne alariparin pultteihin, eli nuoste pois. Ja sitten kammetaan tuolta irti. Ja sitten lopuksi vielä nuo terminaalit tuolta irti. Ja sitten meillä olisikin tämä ja nämä liikkuvat osat passosta irrotettuna. Toki tämän pölykopin pitää vielä ottaa pois, mutta se voi ottaa ihan viimeisenäkin sitten vasta. Täällä tosiaan on tämmönen Ground Zeron GZPV 21 SPL eli 2 tuuma ja siitä on kela mennyt ja täältä on myöskin kela mennyt. Tuo ei pidä mitään ääntä, että en tiedä mitä siellä on käynyt sitten, mutta joo, tämä on siis DD Audio Redline 715D, tämän tarkka malli. Joo, lähdetään tästä purkamaan näitä näin ja tässä nyt olisi yksi konsti, että lämmitetään näitä ja sitten jollakin vehkeellä vaan aletaan irrottamaan sitä, mutta omasta mielestä se lämmittäminen on vähän turhaa. Mitä? Minä vaan puhun. Joo. Elikkä niin. Elikkä tästä voisi käyttää apuna esimerkiksi kuumailmapuhallinta, millä lämmittää tätä runkoa täältä. Mutta monesti siinä tulee enemmän ongelmia kuin mikä on se hyöty. Tai riippuu mitä liimaa on käytetty. Jos on jotain oikein tujua CA-liimaa käytetty, niin se lämmittäminen on oikeastaan aivan turhaa, sitä ei hyödy mitään. Mutta tässäkin on tämmöistä vaaleampaa liimaa tätä käytetty läpinäkyvää. Mä kokeilin irrottaa tuosta vähän jo niin tämä lähtisi aika hyvin kun lämmittäisi vaan, niin se voisi lähteä periaatteessa lämmittämällä vaan ja nypätä irti, jos oikein hyvin menisi. Mutta joo, mä käytän tämmöistä ihan varuimeisseliä alttapäistä, mikä on terotettu. Ja tuossa on tämmönen pieni kulma. Voi sen suorallakin tehdä, mutta mä oon vasenkätinen, niin tää helpottaa vähän, kun se on pikkasen vinossa. Näin päin. Tämän käytöstä nyt vielä, eli tämä vaan tökätään tänne näin ja lähdetään vääntämään. Ja tämä on näinkin yksinkertainen homma, että ihan täältä vaan pikkuhiljaa aletaan irrottamaan. Noin vaan. Se lähtee niinku aika helposti näin. Ainakin tämä liima just mikä tässä on käytetty, niin ei ole niinku mitään ongelmaa. Mutta noin vaan koko matkalta irti. Ja tosiaan se on kyllä niin ilkeän näköistä, kun joku vetää vaan tää mattopuukolla tuosta yläriparihajalle ja joskus vetää kartiohajalle ja sitten alaripari vetää hajalle ja se on mun mielestä kyllä semmoista tuhlausta jo semmonen niin, että mun mielestä jos on yksi osa vaan passosta hajalla, niin se kannattaa korjata, jos se edes on jonkun arvoinen passo. Mut sitten jos on vaikka alaripari hajalla ja sitten kela hajalla, niin sitten oikeastaan vähän on semmoinen, että kannattaako sitä enää korjata. Tietty, jos on oikein arvokas passo, niin sitten kannattaa. Mutta se alkaa sitten maksaa aika paljon jo. Ainakin jos on halvemman luokan passo, niin se korjaus. Elikkä jos nyt mietitään vaikka, että kun näistäkin on puhekelat mennyt. Tähän oli puhekela 50. Tähän on joku ainakin 100 €. Tähän 4 tuuman kelat maksaa aika paljon, kun vertaa 3 tuumaa. Ja kela maksaa 50, no sanotaanko 200 € on kela. Sitten seuraavaksi kalleen yleensä on sitten jo kartio, tai riippuu mikä kartio siellä on. Ja tietty tämä yläripari maksaa jonkun verran, alaripari kanssa, että
kyllähän siellä äkkiä sitä hintaa kertyy, mutta se Kela on kaikista kallein osa. Mikä näistä kaikista yleisemmin kyllä hajoakin, että se on se Kela, mikä pettää. Ja sen vaihto on kohtuu haastava, mutta se onnistuu kyllä. Jos on vaan kärsivällisyyttä ja mulla on sitä oma video tehtykin muuten justiin tämmöiselle passolle. Ja täällä on muuten semmonen Kelaakin just, minkä mä laitoin. Just tommosen noin. Se tulee tänne nyt sitten. Tää ei näytä mitään tää ihmeempää. Sitten mulla on tässä ihan tämmönen kumivasara. Tätä tarvitsee tuon alariparin kanssa yleensä, että sen saa sitten irti. Sitten pölykupin irrotukseen ihan vaan on pari tämmöstä mattopuukkoa. Siihen tarvitaan yleensä pelkkää terää vaan sen irrotukseen sitten. Sitten noihin alaripari pultteihin niin laittaa ihan tämmösen pikku kuusiokoloon ja tämmönen pikku räikkä on ihan hyvä. Mikä tänne vaan menee sitten näin ja täältä lähdetään ruuvaamaan noin. Jees. Mutta joo, laitetaan vaan hommiin ja katsotaan mitä tästä tulee. I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout and fame, a disease, a plague, we all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be, living in a time where disease is on every screen, I won't let them fester me, I know most are festering, negativity is a plague for the mentally weak, no mercy, all I got is working, never stop searching, never quench the thirsty, I'm toxic and psychotic, with this logic, you can't stop it, it's been chronic, since I was a boy, so neurotic and chaotic, go! No niin, ja nyt olisi nämä yläriparit täältä irti. Tää ei tullut ihan yhtä siististi tämä toinen, kun oli käytetty vähän erilaista liimaa tuolla, mutta eipä tuo haittaa. Juu, sitten otetaan nuo alariparin pultit tuolta. Eikä nuo kaikki nyt pois. Seuraavaksi. I just wanna be iconic, sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it, you know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep them out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy. No niin, ja nyt olisi nuo pultit tuolta löysätty. Ihmettelette varmaan niitä mun teippejä. Eikä nämä on vaan ihan sen takia, että mä osaan tänne passon kasata oikein päin justiin. Elikkä tämä terminaali on tällä puolella. Eli nämä passot, ne ei ole välttämättä ihan symmetrisiä. Elikkä se voi olla pikkasen epäkesko. Se tavallaan se Kelan asetus sinne magneetin sisälle. Niin se on helpommin saa kohdalleen, kun tekee näin, niin ei tule sitten ongelmia. Tämä on varmasti samoin päin kuin mitä on alun perin, kun käyttää kumminkin noita osia, tätä vanhan passon osia. Toki jos kaikki vaihtaisi kaikki osat, niin, tai pistää oikein kunnon rekonen, niin sitten ei ole mitään väliä. Ja joku varmaan huomasikin, että tämä passo on purettu joskus aikaisemminkin. Kyllä huomaa heti, että jotain täällä on tehty ja sen takia tämäkin on niin tökerön näköinen täältä. Koska tämä on purettu aikaisemmin ja ei ole puistettu kunnolla. Niin. En tiedä minkä takia tuosta on purettu. Ja pölykuppukin täältä on irrotettu joskus, niin kuin näkyy jotain merkintöjä nuolta ja sun muuta kaikkea täällä on. Tämä olisi kiva tietää, että minkä takia tämä on purettu joskus.
kun rekoneitahan ei kumminkaan ole asennettu, ainakaan mun tietääkseni. Mutta joo, sitten lähdetään irrottaa vaan samalla tyylillä näitä alaripareita täältä, eli tuolta vaan tonne vaan tökätään meisseliä ja tähän voi joutua käyttämään nyt tätä kumivasaraa tässä hommassa avuksi, että sen saa vähän uppomaan tonne ja sitten vaan vääntää pikkuhiljaa. Tämä nyt onkin helppo tämä tästä saa sitten. Tää on vähän hankalampi, jos on tuo viivapinta on tuolla alhaalla. Et sinne pitää päästä jotenkin käsiksi. No joo, jatketaan tässä. No niin, ja täällä ollaan irti. Ja niin kuin ollaan täälläkin. Eli sitten nämä terminaalit otetaan pois seuraavaksi. Eli nämä lähtee ihan tästä vaan pyörittämällä. Eli tuolla on mutterit, mutta nuihin ette koske, tai jos ne lähtee pyöriin mukaan, niin pitää vaan paikallaan ja pyörittää tämän vaan tästä sitten auki päin. Nämähän pyörii tästä ihan niinku näin vaan. Eli tää nyt pyörii tyhjää tuo mutteri ei pysy paikallaan, niin pitää jollain pihillä vaikka noin ja sitten vaan pyörittää täältä. Niin sitten tämä löystyy tästä näin tosi nopeasti. Joo, ne lähtee tosi helposti tosta irti. Ja sitten onkin totuuden hetki. Nuo lähti ihan tosta vaan nyppäämällä nuo johot. Miltäs tämä näyttää? Joo. Se on hieman ottanut lämpöä näköjään tämä kela. Mutta oliko tää mukaan hajalla? Tää näyttäisi niinku ihan ehjältä. Tää on käynyt kuuman. Joo. Joo, toi ihan ehjältä tää kela näyttää. Jaa, ei. Tää varmaan piti semmoista sirinää. Se on tosta, kato. Tuo näkyy tommonen rako. Joo, tää piti sitä kauheata sirinää tämä näin. Eikä tässä oli tuo kelaa irti, osittain irti kelaputkesta. Näköjään. Tossa oli tuo ongelma näkyy. Joo. Eikä siinä oli sellainen probleema. Eikä tää kela vissi oli kumminkin vielä toimiva, mutta se piti kauheata mekkalaa. Juu, sitten tämä toinen. Joo. Joo. Niin. No tätä jäätte paljon miettiä, minkä takia tämä on hajalla. No se haiseekin kaiken järkyttävälle. No, se on se Ground Zero perustuoksu. Tuo noin. Joo. Joo, ja sitten vielä viimeinen operaatio, eli pölykupit pois, niin saa keskitettyäkin sitten uudet kelat, niin mä käytän ihan tämmöistä mattopuukon terää tähän hommaan. En tiedä kumpi näistä nyt on parempi, se ohkainen vai tää leveä, mutta kokeillaan tää leveämmällä nyt alkuun ja katsoo miten onnistuu.
pölykupotkin irti. Ei ihan maailman hieno irrotus ollut, mutta no. Tämä nyt lähti helposti, kun tää oli joskus irrotettu jo. Yes. No joo, eli näin sai passo purettua ehjänä. Toivottavasti oli jotakin apua tästä videosta. Tähän meni semmonen 45 minuuttia plus nämä mun kuvailut ja kaikki mun kertomukset sun muuta. Mut joo, ei tähän ihan hirveätä aikaa siis mene. Eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!